No niin, mukavaa sunnuntai-päivää teille kaikille sinne YouTuben ääreen. Nyt ajattelin tässä vielä joulukuulle tehdä tämmösen yhden esittelyn näistä sarjoista kautta elokuvista, mitä tuossa nyt on jo muutaman kerran tehnytkin. Ja tää on nyt sitten viimeinen esittely tämän vuoden puolella, ellei nyt sitten jotain ihmeellistä tapahdu, mutta tammikuun puolella tai ensi vuoden puolella tulee sitten lisää esittelyjä, mutta tämä nyt on viimeinen joulukuun esittely. Ei välttämättä ole viimeinen video tämän vuoden puolella Tubissa, mutta on sitten kuitenkin viimeinen näitä esittelyvideoita. Ja tällä kertaa esittelyyn lähtee tällainen. Se joulukalenteri. Eli jouluun liittyvä juttu. Tämähän on legendaarinen kulttimainen saavuttanut sarja, jota esitettiin 90-luvun puolivälissä kolmosella. Ja tämähän on onko tämä nyt alun perin Norjasta vai Tanskasta? Tanskasta lähtöisin tämä joulukalenteri, ja tuossahan on ideana se, että näsät on karkottanut tontut Suomesta, ja sitten vanha tonttu ikijääkäs on kuolemaisilla, ja sitten siellä on soittorasiaan tarvitaan semmoinen avain, joka on jäänyt Suomeen ainoaan säästyneeseen luolaan, ja siitä sitten kolme tonttua lähetetään. Kauko, Toivo ja Hande lähtee hakemaan avainta, ja sitten heille tulee käteen avukseen viisasten kirja, ja he menee sinne luolaan, mutta sitten lentokoneen potkuri vääntyy pakkolaskussa, ja siinä sitten pitää saada uusi potkuri, ja ei siinä ole polttoainettakaan, ja sitä sitten 24 jakson aikana jännitetään, että miten tässä tarinassa käy. Tämähän on niin kuin lapsille suunnattu tämä on niin kuin suunnattu aikuisille tämä joulukalenteri, että tässä on ikärajaksi laitettu 7 johtuen siitä, että täällä juodaan koskenkorvaa ja juodaan jouluolutta ja kaikkea muuta tämmöistä, että tää ei ole ihan lapsille tarkoitettu, ja täällä jopa kiroillaankin tässä sarjassa. Kielihän tässä on ihan tämmöistä hauskaa, että tontut puhuu niinku suomea ja englantia sekaisin, että nämä repliikit tästä sarjasta, niin nämä on kyllä nyt ihan legendaarisia kyllä, ja Jukka Virtanen on tämän suomentanut ja ohjannut. Ja hän on myöskin sitten kertojana ja näyttelee ton iki-iäkkään roolin tuossa sarjassa. Että muuten tässä on niinku kolme näyttelijää tekee kaksoisroolin tässä joulukalenterissa. Että tää on nyt tähän jouluun niinku liittyvä tämmönen esittelyjuttu. Että kestoa täällä on hulppeet 5 tuntia 22 minuuttia, että 10-15 minuuttiin on nuo jaksot tässä sarjassa, ja tähän liittyy myöskin sitten semmoinen levy, missä on nämä joulukalenterin laulut laitettu CD-levylle, niin itseltäni löytyy myöskin tuo CD-levy sitten täältä kotonta. Mutta tämmöinen tosiaan on esittelyssä tänä vuonna tuo joulukalenteri. Jos ette ole vielä hankkinut tätä, niin kannattaa kyllä ehdottomasti hankkia, että oman yksi suosikki joulukalentereista kyllä ehdottomasti on tämä se joulukalenteri, mitä tuossa nyt on noita seurannut, niin kannattaa hankkia kulttimaineessa, on kulttiklassikko. Tämä on tämä joulukalenteri, ja se näyttää tuolta kaupan hyllystä vielä löytyvän. Että tälle joulukalenterille
annetaan 8,5. Et tota, tässä on muutama semmonen jakso, mistä en itse tykkää ja sitten, mutta kyllä tän on kattonut tänä tuossa itse asiassa viime viikolla katsoin tän läpi tän joulukalenterin ja viime vuonna hankin tän itselleni, niin todella on tullut katsottua moneen kertaan tämä juttu, että hankkikaa ihmeessä tuo joulukalenteri, jos ette ole vielä hankkinut. Joo, se on semmonen juttu, että se on viikko jouluun. Tai itse asiassa viikon päästähän on jo joulupäivä. Mutta joulu on tosiaankin lähellä ja tossa on nyt sitten mun joulukuusi. Tiimarista aikoinaan ostettu ja tarkkaan kun katsotte, niin huomaatte, että siellä on Saipa joulukuusen pallot. Tuolla noin ja sitten tuolla on, näytetään nyt nämä koristukset taas, niin tuolla on koristeita. Tossa on lisää ja sitten parvekkeelta näette vielä, niin siellä parvekkeellakin on vielä noita koristeita tullut laiteltua. Laiteltua ja tota, itse kyllä tykkään joulusta. Jotenkin vaan niin kun joulu on tämmönen itselleni hyvin rakas juhla, että jouluruuat on semmosia, mistä tykkää ja sitten muutenkin se, mitä jouluna tehdään, niin on mukavaa itselleni aikaa ja itsehän lähden sukulaisten luo joulunviettoon tossa aatonaattona, niin voi olla, että en nyt lupaa mitään, mutta saattaa olla, että sieltä jonkin pienimuotoisen videopätkän teen, että näytän ehkä mitkä joululahjat sitten sain, tai mitä joululahjoja tulee, niin voi olla, että ne videot tulee sitten sieltä. Eilen tuli käyty päivän reissulla Lahdessa. Erkki itse asiassa ehtikin jo siitä videon tehdä. Te, jotka Erkin kanavaa seuraatte, niin olette jo kuullutkin, että käytiin tuolla Lahdessa. Erkki ei tosi maininnut, että olin mukana, mutta käytiin tosiaan siellä päivänreissulla aamulla. Lähdettiin tuossa 8 jälkeen junalla. Siitä asemalta käveltiin sitten kauppakeskus Trioon, mistä tuli jouluostoksia tehtyä ja sieltä reissulta tuli muuten hankittua yksi paita. On pakko näyttää, kun tää oli niin hauska. Oli niin hauska. Siis tämmönen tota paita. Tällainen tota T-paita. Tuossa lukee niin kuin jouluselfie, Xmas selfie ja se on tämmönen tota, siinä on niin kuin kissa, simpanssi ja sitten on tommonen koira tuossa, niin tämmönen paita tuli ostettua sieltä Lahden kauppakeskus Triosta. Ja siinä sitten mentiin semmoiseen tota 50-lukulaiseen ruokapaikkaan syömään, että sieltä tuli syötyä tämmönen kori, missä oli jotain friterattua kanaa ja ranskalaisia ja sitten porkkanoita ja kurkkua siinä mukana. Oli ihan hyvää ja sitten sieltä iltapäivällä tultiin siltä reissulta pois. Ja kohtahan nekin tulee tänne mun luokse katsomaan maastohidon maailmancupin kisaa ja siinä sitten meidän kerholle tehdään tommonen tai haetaan vähän tommosta tukirahaa sitten jossain
jossain vaiheessa katsotaan, miten sen asian suhteen käy. Mutta niin vielä on lunta, ainakin täällä päin. Katsotaan, jännitetään, tuleeko meille valkeita joulua vai ei. Mutta tosiaan, niin joulua kohti tässä ollaan nyt sit menossa ja pitää muuten näyttää vielä tämmönen. Tässähän on Saipa joulukalenteri. Niin kuin näette, niin siinä on luukku ja avaatte, ja sit siellä takana on vielä tämmönen juttu. Mutta joulu lähestyy kovaa vauhtia ja tuossa vuodenvaihde kun on Imandralla, niin sitten me lähdetään Erkin kanssa tonne katsomaan se uuden vuoden ilotulitus, niin sieltä nyt sitten varmuudella tulee yhteisvideota ja saattaa tulla sitten jopa kummaltakin omaa video, mutta sen nyt ainakin tässä lupaan, että ennen kuin vuosi vaihtuu, niin siitä tulee nyt ainakin sitten video meille, mutta tosiaan näitä esittelyjä, niin niitä tulee sitten vasta tuolla tammikuun puolella. Tuollahan kommenteissa oli pyydetty komissaario Palmu-elokuvista esittelyä. Ja sitten joku oli pyytänyt tai kysynyt, että onko Raid-sarjaa ja Raid-elokuvaa itselläni, niin kyllä on. Ja niistä tulee sitten esittely myöskin. Ja se, kun oli puhetta siitä, että esittelen niitä YouTube-kanavia, niin se tulee sitten ensi vuoden puolelle. Että malttakaa mielenne, se on tulossa, kun tässä pitää vähän nyt suunnitella, että minkälaisia noita juttuja tekee, niin se pitää nyt sitten suunnitella se hyvin tarkkaan se juttu. Mutta ei siinä mitään. Joulua odotellessa ja tosiaan joululahjoista saatan pienen videopätkän tehdä kun olen sitten joulun vietossa, niin katsotaan, se tulee sitten joulun jälkeisinä päivinä, ettei tule joulun pyhinä, vaan se tulee sitten luultavasti siinä 27. tai 28. päivä riippuen nyt sitten, että onnistuuko tekemään. Jos ei onnistu, niin sitten ne tulee sitten, kun pääsen sieltä kotiin, niin sitten tulee viimeistään videota. Mutta ei mitään. Tällä videolla niin toivottelen nyt hyvää joulun odotusta kaikille. Et nyt tässä on niin vilkas tämä viimeinen viikko, että ei todennäköisesti videoita ennätä tekemään. Mutta ennen vuoden vaihdetta niin tulee vielä muutama video tänne kanavalle ja kommentit tervetulleita edelleen. Jos te haluatte muutakin kuin niitä elokuva-arvosteluja tekevän, niin voitte kommenttikenttään kommentoida, että mitä haluaisitte tekevän. Haluatteko tuoteesittelyjä? Haluatteko, että kun mulla esimerkiksi on tuossa tuommoinen Irvin Goodmanin CD-boksi, niin haluatteko, että teen siitä esittelyvideon? Vai haluatteko, että teen niin kuin, tai että mitä te haluaisitte, että mistä voisi niin kuin videon tehdä, niin voitte niitä laitella, niin katsotaan sitten, että pystytäänkö toteuttamaan, että sekä mulle, että voin tässä sanoa, että myöskin Erkille voi ehdotuksia laittaa, niin se ottaa niitä sitten vastaan sitä mukaan, kun kerkee. Mutta asiallisuutta niihin kommentteihin, että taas on muutaman joutunut poistamaan sieltä, kun on ollut vähän semmoisia kommentteja, että ei ole oikein ollut asiallisuutta, niin on joutunut poistamaan. Mutta kommentit asiallisina ja pistäkää ideoita tonne alas, että mitä haluatte, että näissä videoissa käsittelee, niin katsotaan, toteutetaan, pystytäänkö niitä toteuttamaan, mutta ei mitään.
Jouluodotusta vaan kaikille ja The joulukalenteri on nyt sitten joulukuun niin kuin esittelyssä ja sen verran sanon tässä vielä, että niin sen verran sanon tässä vielä sitten, että ensi kesänä on taas tapahtumia siihen malliin, että kannattaa varautua siihen, että ensi kesänä tapahtumista tulee videoita vähän paremmin ja tulee taas Imadrona joista videoita sun muita ja kaikkea muuta tämmöstä mukavaa, mutta ei mitään, että näillä tunnelmilla kohti sunnuntaita ja Erkille terveisiä. Kohta saadaan taas nauraa, kun herra Mertaranta maastohiihtoa selostaa. Ja tässä kohtaa on pakko lähettää terkut nyt Pasi Viherraholle, että onnea perheen lisäyksestä. Video on sitten saatu maailmaan ja nyt sitten seurataan, miten video pärjää. Että eilen tosiaan käytiin sun kotikulmilas Lahdessa. Ei käyty Nastolassa, mutta käytiin Lahdessa ja pottukoiralle myöskin terkkuja. Ihan mukavasti oot kertonut, miten sun poikas edelee siellä koti tai siellä Kuopiossa tai missä nyt osuitkaan sitten Iisalmessa taisi olla, niin miten oma poikas siellä edelee, mutta et pottukoiralle ja teille terkkuja, että tehkää vaan videoita ja kertokaa, miten skidi siellä voi, että se on nyt tuo teilläkin toi perheen arki nyt muuttunut ja eläpäs Viherraho kiroile sitä lapselle ja opeta sitä huonoja tapoja, että yritä siistiä vähän tota kielenkäyttöä tuossa noiden, kun teet noita videoita, varsinkin kun lapsi on siinä vieressä, niin ei kannata heti kättelyssä opettaa lasta kiroilemaan. Eli näiden terkkujen myötä niin mukavaa päivää kaikille. Moro!